Integraatioiden luotettavuus ja tietoturva ovat merkittävä osa liiketoimintaympäristöä. Integraatioarkkitehtuuri määrittää myös kyvykkyydet, millä yrityksissä voidaan reagoida muutostarpeisiin tai uusien teknologioiden, kuten tekoälyn hyödyntämiseen. Tutustutaan nyt Teosto ryn asiakastarinaan. Minulla on täällä vieraana Harri Ahokas Teosto rystä. Tervetuloa, Harri. Kiitos. Mukava olla täällä. Kertoisitko, Harri, mitä Teosto tekee? Jos sen haluaa kiteyttää oikein lyhyesti, niin me toimitaan linkkinä musiikin tekijän ja musiikin käyttäjien välillä. Mehän suoritetaan muun muassa edunvalvontaa musiikin tekijöiden hyväksi ja pyritetään parantamaan heidän toimintaedellytyksiä. Mutta sitten taas toisaalta, mikä liittyy päivän teemaan kovasti, on se valtaisa datamäärä, mitä me pyöritetään, jotta me mahdollistetaan musiikin käytön tunnistaminen ja sen muuttaminen toisaalta rahaksi. Kertoisitko, Harri, mitä haasteita olette tunnistaneet teidän tietojärjestelmäympäristössä? No kyllähän se uusien järjestelmien käyttöönotto ja uusia järjestelmäprojekteja ajatellen, niin on se nykyinen integraatioarkkitehtuuri, joka perustuu pitkälti tämmöisiin point-to-point-tyyppiseen arkkitehtuuriin, että sen uudistamisen tarve on varmastikin tässä se keskeinen haaste. No, me lähestyttiin tätä ongelmaa työpajojen kautta, jossa me keskityttiin siihen, miten eri tietojärjestelmät voisivat toimia yhdessä paremmin. Kartoitimme yhdessä teidän asiantuntijoiden kanssa, millaisia tietojärjestelmiä teillä on käytössä. Sitten me kartoitettiin ja kuvattiin olemassa olevat integraatiot sekä määriteltiin ne kyvykkyydet, joita integraatioilta vaaditaan myös tulevaisuudesta. Ja näiden keskustelujen avulla me saatiin selkeä kuva teidän nykyisestä ympäristöstä. Ja tämän ymmärryksen pohjalta me pystyttiin sitten kuvaamaan teille erilaisia vaihtoehtoja tämän tilanteen parantamiseksi. Lähtökohdaksihan me otettiin tähän semmoinen kokonaispalvelu, voisi puhua jopa ulkoistuksesta, eli semmoinen kokonaisuus, jossa me suunnitellaan meille uusi integraatioarkkitehtuuri. Sitten sen jälkeen meillä olisi kumppani, joka pystyisi myös rakentamaan niitä ja ottaa sen jatkuvan ylläpidon ja tuotantovastuun tästä kokonaisuudesta. Kertoisitko, Harri, mitä tuloksia ja hyötyjä saitte Deviconeen osaamisesta? No ihan ensiksi tietysti saatiin se integraatioarkkitehtuuri ja välinevalinnat tehty, eli nyt me tiedetään, miltä se tulevaisuuden arkkitehtuuri näyttää ja millä teknologioilla me sitä tehdään. Ja kyllähän me myös vakuututtiin Deviconeen kyvystä toteuttaa integraatioita sen pöytälaatikkoharjoituksen eli arkkitehtuurin lisäksi ja edettiin sitten toteutusprojektiin ja myös sellaiseen projektiin, missä oli kolmansia osapuolia, oli ilo havaita, että myös kommunikaatio tämmöistä monitoimittajaympäristössä onnistuu Deviconeelta mainiosti. Kerrotko, Harri, minkälainen fiilis sulle jäi tästä projektista? No oikein hyvä fiilis, kiitos kysymästä. Jos sieltä ihan alusta vaikka lähtee miettimään, niin kyllähän ne työpajat sen arkkitehtuurisuunnittelun ympärillä, ne oli oikein antoisia, aktiivista vuoropuhelua ja sparrailua, haastamista, kaikenlaista. Ja siitä kun edettiin sitten toteutusprojekteihin, niin kyllähän niissä se tekemisen tapa ja tuotokset oli oikein niin kuin mallikkaita. Et kyllä mä niin kuin sanoisin, että jos nyt joku miettii vaikkapa integraatioarkkitehtuuria tai integraatioiden toteuttamista, niin kannattaa kääntyä Deviconeen puoleen. Kyllä, on hieno kuulla. Oikein paljon kiitoksia sulle, Harri, tästä haastattelusta. Kiitos. Haluatko olla mukana seuraavassa menestystarinassa? Nyt on sinun aikasi toimia. Ota yhteyttä ja sovitaan tapaaminen.